Raketit ovat irronneet onnistuneesti. Kulma on juuri oikea. Lähestymme ilmakehän rajaa. Kaikki on hyvin. Lukemat näyttävät oikealta. Omituinen viesti kuuluu ja hyvin selkeästi. Ilmakehä on tarpeeksi ohut. Pian saamme selvää sen tarkan sijainnin. Viesti on todella kova. Se ei tule maasta. Se ei myöskään heijastu kuusta, vaan se tulee selkeästi kuun takaa. Signaaleissa on jotain tuttua, mutta maasta se ei ole. Pyydämme lupaa lähestyä kuuta. Vaikuttaa siltä, että meidän täytyy lähteä kuun pimeälle puolelle. Lupa annettu. Saatte matkustaa kuun toiselle puolelle. Muistakaa, viestit eivät tule kuun pimeältä puolelta maalle. Asia selvä. Tallennamme kaiken, mitä näemme ja kuulemme. Suuntaamme nyt suoraan kuun pimeälle puolelle. Yhteytemme katkeaa. 3, 2, 1. Maa ei taida kuulla enää meitä. Olemme kuun pimeällä puolella. Tuolla se on signaalin lähde. Mikä tämä on? Täällä on venäläinen alus. Täällä on usalainen alus. Täällä on ranskalainen alus. Täällä on eurooppalaisia aluksia. Japanilainen ja kiinalainen alus. Mitä ihmettä täällä on tapahtunut? Nämähän ovat vanhoja aluksia. Kuun pimeällä puolella. Romuttuneita. Ja mitä tämä on? Näettekö? Siellä on ovi. Mihin tuo ovi vie?